Nainen nosti kasvonsa ylös ja katseli Jumalan pikkusormea sekavin tuntein. Sen valtava majesteetillisuus sai hänet tuntemaan itsensä pieneksi ja mitättömäksi hiekanjyväksi Saharan dyynimeren keskellä. Jumalan pikkusormi on ensisijaisesti thrilleri, mutta se on samalla myös eräänlainen utopiaromaani. Siinä tällainen iso kansainvälinen saksalaisten yritysten vetämä Sunwind-yrityskoalitio yrittää pelastaa maailman rakentamalla Saharaan isoja aurinkovoimaloita. Ja tästä teemasta tuli itse asiassa yllättäen vielä paljon ajankohtaisempi kuin mä olin kuvitellut sen takia, että heinäkuussa ihan oikeassa maailmassa tämmöinen saksalaisten yritysten vetämä kansainvälinen Desertec-yrityskonsortio julkisti suunnitelmansa, joiden tavoitteena on rakentaa Saharaan 400 miljardilla eurolla isoja aurinkovoimaloita. Lisäksi Jumalan pikkusormessa on muitakin teemoja, joista yksi on islamilaisen ja kristityn maailman pitkä yhteinen historia. Ja mä oon ripotellut siihen tarinaan paljon tämmöisiä tähän historiaan liittyviä ikään kuin unohdettuja tapahtumia ja anekdootteja, mutta mun mielestä olisi tärkeää muistaa edelleen, koska ne tavallaan monimutkaistaa sitä tapaa, millä me nyt tällä hetkellä nähdään tämä koko asetelma. Hiekka löi heitä vasten kuin ruoska, eikä maailmassa enää ollut mitään muuta kuin lentävää keltaista ja punaista hiekkaa. Jumalan pikkusormi on sitten tavallaan myös kunnianosoitus kaikille tämmöisille Saharaan liittyville vanhoille seikkailuromaaneille, mitä mä oon pikkupoikana ahminut. Sehän on Saharaan sijoittuva seikkailuromaani, se vaan tapahtuu oikeassa Saharassa eikä tämmöisessä fiktiivisessä Saharassa niin kuin ne kirjat, mitä mä pienenä luin.